No ne ei lähtenyt kauhean kauaksi. Mä tulin tätä toista reittiä vähän tänne. Ihan rauhassa vaan kävellään täällä. Kafu! Kattokaa tätä. Ne haluais tutustua siihen. Musta tää on hienon näköistä. Nyt ne ei näytä ollenkaan aggressiivisilta eikä vihaisilta. Kafu vaan tajuaisi olla varovainen, voi potkasta. Varovasti. Kafu! Tää on upea näkö. Kerta kaikkiaan. Mä oon niinku 100% varma siitä, että normaali hirvenmetsästäjä ei tämmöiseen niinku elämässään monta kertaa kohtaa. Ne on jännä, ne asettunut nyt niin, että ne katsoo kaikki eri suuntiin. Nyt meni korvat vähän luimulleen tuolla vasalla. Tule tänne, Kafu, tänne. Häh? Kattokaa nyt tätä. Upea näkö. Vasat edessä ja emäntä. No niin, kyllä me jätetään heidät rauhaan.